nimeni on Tuovisi Otto, Kangaslammilta, Varkauden kaupungin alueelta, olen kotosi tuota ja uskossa olen saanut olla 90-luvun taitteesta lähtien ja hyvin monenlaista, niin kuin ymmärretään, niin monenlaistahan tähän matkalle on tietenkin sattunut. Minä ajattelin, kun minua tähän pyydettiin tähän todistamaan, niin ajattelin sellaisen tapauksen, missä minä olen kokenut omassa elämässäni semmoista vakuuttavaa Jumalan apua ja läsnäoloa, niin oikeastaan tähän menneeseen elämääni nähden, niin semmoinen vaikein tilanne, mikä minulla on ollut tämän elämän taipaleen aikana, eli noin 8 vuotta sitten minun vaimoni sairastui vakavasti. Hän sai diagnoosin AML, eli akuutti myeloinen leukemia. Ja siinä oli sitten, se tauti itsessään oli jo pommi. Ja sitten semmoinen pommi oli siinä myös, että hän lasta odotti ja se lapsi menetettiin. Siinä oli kylmänviileesti 2 vaihtoehtoa, että ei ollut kuin huonoja vaihtoehtoja valita silloin hoitojen alussa. Ja ne oli aivan siihen menneen elämään aikaan niin vaikeimpia ratkaisuja. Ja sitten silloin kun tämä tilanne tuli päälle, niin me oltiin tuolla, hän sai KYSissä hoitoa, eli Kuopion yliopistollisessa sairaalassa. Ja ihan ensimmäisiä iltoja minäkin sain silloin yöpyä siellä lähiomaisena siinä sairaalan semmoisessa välihuoneessa. Ja minä muistan, kun minä siinä sairaalan käytävällä kävelin ja oli semmoinen hyvin epätodellinen olo ja jotenkin minä ajattelin siinä, että niin kuin Jumalalle jupiseerasin, että tämä on nyt ihan hullua tämä, että ei tämä näin voi mennä tämä asia, että mitä sinä nyt olet, että kun me oltiin niin hyvillämme ja näin, että tämä on niin kuin sinulle tämä lapsi ja näin ja nyt menee näin tämä homma. Niin minä sain siinä semmoiset sanat vaan, että Jumalan hullutus on enemmän kuin ihmisten viisaus. Ja minä koin siinä, että niin kuin siltä tuskalta otettiin semmoinen kärki leikattiin pois. Ja sitten se, kun siinä hiljennyttiin sitten illalle ja yölle, niin minä muistan, kun ennen kuin minä läksin siitä vaimon luonta pois, rukoiltiin siinä semmoisena välihuomautuksena, niin hän oli muuten ollut Keniassa, oli ollut lähetystyössä semmoisessa kirjastoprojektissa. No, rukoiltiin siinä sitten ja minä menin sitten sinne omaan, missä minä nukuin, niin minä muistan, kun minä en ole ikinä missään kokenut sellaista, että se oli niin eittämätöntä se siihen laskeutui semmoinen Jumalan pyhyys ja semmoinen Jumalan voima siihen huoneeseen. Minä koin ihan semmoisen, vaikka se tilanne oli todella semmoinen sekava ja kaoottinen, mutta minä koin siinä, minkälainen, että mikä rauha laskeentui ja mikä lepo laskeentui siinä hetkessä. Ja mikä hulluinta, niin semmoinen ilo tuli. Minä vielä ajattelin, että ei enää pisaraakaan enempää, että minä en kestä, että tässä lähdetään lentoon kohta. Että se oli niin konkreettinen se tilanne. Ja enhän minä ajattelin, että lähdenkö minä sitten vaimolle sanomaan, että mitä ihmeellistä on asia tapahtunut, mutta enhän minä häntä ruvennut herättämään. Ja hän sanoi sitten seuraavana aamuna, että hänkin omassa potilashuoneessaan, että niin kuin hän olisi lähtenyt silloin yöllä leijumaan, että sellainen voima vaan tuli silloin siinä hetkessä. Ja minä olen niin nyt jälkeenpäin, tästä on 8 vuotta aikaa, olen jälkeenpäin tätä asiaa niin pureskellut ja miettinyt, kun on tullut aika perspektiiviä. Ja
Niin, ja valitettavasti vaimoni ei siitä taudista, hoidoista, rankoista hoidoista huolimatta, niin hänelle kävi niin kuin siinä erässä laulun sanoissa, että kaikkien vaivat ei totelleetkaan. Tohtorin veistä ei rohtoja maan. Että hän sitten muutaman kuukauden päästä pääsi sinne, missä ei ole enää sairautta. Mä ymmärsin nyt, tai olen nyt niin kuin ymmärtänyt ja oppinut sen kautta, että Jumala vie meitä ihmisiä niin erilaisissa elämänkuvioissa. Ja hän haluaa kyllä sitten antaa voiman niihin tilanteisiin. Että minä olen sitä mieltä, että miten minä olisin kestänyt ja miten me oltaisiin yleensä kestetty ilman tätä kohtaamista ja kokemusta. Meitä valmisteltiin ja tähän asiaan sisältyy vielä niin paljon kaikkea, mitä minä niin kuin minulle ennalta ikään kuin unessa näytettiin ja miten ne aivan kirjaimellisesti tapahtui. Mä olen miettinyt sitäkin, että mitä varten minä näitä yleensä näin, että en minä sillä hetkellä ymmärtänyt, mutta niin kuin sitten tilanteiden tultua, niin minä tajusin, miksi nämä oli näin, että tätä tämä tarkoitti aina. Mutta minä ymmärsin siinä näin jäljestä päin, että Jumala halusi vaan näyttää, että hänen tiedossaan on kaikki, hänen tiedossaan on meidän tämä nykyinen päivä, ja meidän tulevat päivämme, että mikä ei ole häneltä, että me olemme hänen turvissaan. Ja mikä parasta, niin uskomalla hänen poikaansa Jeesukseen ja hänen uhrikuolemaansa, niin Jumalan silmissä meillä ei ole sitä menneisyyttä, mikä meitä syyttää ja mikä meitä kuormittaa. Että me saamme olla vapaita tästä kuormasta. Ja saamme olla matkalla tästä ajasta siihen hetkeen, kun sitten ei enää tätä aikaa mitata. Ja siihen hetkeen sitten, kun vajavainen lakkaa ja täydellinen on sijaan tullut.